kiven. mitä ihmettä? Mä painoin mun näppäimistös Windows-nappia ja sit se irtos. Kun mulla on mekaaninen tää, niin tää saa yötätty näppit irti, niin kun se tuli ylös se nappi, niin se vaan lensi tossa silleen, boi! Tää on rikki, no. Pitkästä aikaa täällä, terve kaverit! Terve! Liity! Minne? Nyt myydään autoja, ettei mitään muuta tehdään. Liity minuun. Räjähdysvaaraan, selvä. Join the Orange Group. Ja sitten tulee tänne katsomaan minua ja Aulua. Me ollaan täällä nurkas. Näis porteis. Kun hiljaa ruusi nauris jo kypsyy. Mitä? Noistukinut pää Aulu perseeseen. Mitä täällä tapahtuu? Tule GTA, mitä täällä tapahtuu? Mä tulen vielä sen Aululle. Ei te pysty. Koita päättä sen kiipeämään. Pääsee se. Ai tässä pystyt tekemään näin. Noin. Noin, sit jät siihen. Älä kiipy yhtä alemmas. Niin nyt mä mahdun täältä, tulee tähän. Sanokaa sit vuotta ja leikkinyt tarpeen. Joo. No niin, nyt me myydään 4 autoa. Noin. Tää on sitten collection. Oi, kaikki saa 50 tonnia päällä. Plus palkka. Paitsi ne, jotka heittää auton veteen, niin ne ei saa mitään. Ai mitä, ai tää olikin tämmönen, ettei saa koristella. Okay. Hey, removing these cars? I know we didn't put extra money into this, but let's still get it done. Ajoit sit joku naisen päälle. Hetkellä mä oon umpikujaa. Nice job! Hyvin alkaa. Joo. Sulla on vieläkin se pää siellä perseessä. Joo joo, explopanaariauto ja... Oho. No kiitos. Minäkin tulee nostamaan arvonlisäveroa. Minulla on jo. Jee, 50 tonnia massia. Ihan massia. 55 tonnia. Massais. Kyytisi on täällä. Nyt mulla ainakin on puku, menee helikopteriin. Minä olen kakkuporakone. Asekauppaa. Snacksit te saatte mun facilitystä. Allu jäi sinne siihen. Niin jäi. Mä oon aika karkkihirmu. Kato pupu, tässä on sun tekemä hieno logo. Jee. Yeah. No niin, ootteko valmiita? Seuratkaa minua. Let's go, kiitos. Mä en oo koskaan varmaan nähnyt 4 pelaajan katsiin. Tais mä en oo keskittynyt, kun sellainen on ollut. Keskityks sä koskaan? Aistihuoneeseen. Näitte varmaan ton patsaan tossa. Haisteluhuone. Siinä kun vetää nää kaikki haistelut läpi. Paistihuone. Ja nyt! Se toka haist. Täällä the Bogdan problem. Setup cost $95,000. Free Explore lompakko. Yes. And here we go. Yes. Where are they? Here. Can I get some cafe here? I mean, I'm thinking him. Vamos, people! You're late. If you worked for me, I'd fire you. Not good. I told you it wasn't good. I undersold it. This is the apocalypse. Hetkinen, mulla se ruutu on musta. Se musta vaan musta. Rockstar sanoi, että Patch Notes, että ne korjas tän ongelman, mutta ne aiheutti tän ongelman. Nyt se näyttää musta. Se on vaan hyvä, kun se sanoi, että tämä ei ole hyvä. Tämä löytyy meille päälle, kun unutin me rahaa tänne. Tämä näyttää ei vieläkään toimii, saatana, saatana. Nyt pitää dupata tää silleen, ei saatana, voi helvetti, ei pitää nyt toimii. Tajuatteko te siellä, tää ei toimi, maksan tästä 100 000. Mä tarvitsen teitä hakemaan mulle lisärahaa. Ei haeta rahaa, kuule ei. Okei. Ei haeta rahaa, okei. The screen is not dead! Siis tää on ihan sama juttu kuin jossain koulussa joku pitkä opettaja näyttää jotain PowerPointia. Ei to... Hei! Miksei näy tossa? Mä lähen pois!
Mä en jaksa katsoa teidän tyyliä näyttöä. Mä muistan oikeesti sen, kun joku opettaja piti jotain PowerPointia, ja sitten oli niinku puolet soi se huomaa, et siinä ruudulla ei näy mitään. Ja siis meidän kemian tota... Nää luentomateriaali PDF on laadukkaita, kun kerran luennoitsijan, kun se näytti niitä, niin yhtä suuruusmerkki oli kello-emoji. Mitä ihmettä, kello-emoji, miksi? Nyt kaikki lähtee vittuun, kun toi näyttö ei toimi. Noni, tästä ei tullut yhtään mitään. Moi moi. Onks toi sun personal viikon? Tää on mun personal viikon nyt. No niin, Allu menee sitten, hyvää matkaa! Moi moi! Puhan on ihan mestari editoija, niin sä voit editoida tohon äskeisen jonkun eeppisen ammuskeluun kohtauksen. Okei, joo! Voidaanko me nyt... Emergency testing! ...laukasta tän prepin? Laukase nyt vaan sitten. Laukea. Nyt me haetaan Ulmille Interprossu. Kenellä on pinkki oppressori? Jaa. Tuossa on oppressori. Mihin mä oikein menee? Ai mä kierrän. Miten nanomopotta sä on? No niissä ei oo raketteja, niin ihan turha niitä käyttää. Ne on oppressoreita. Sä voit käyttää sun sitä moottoripyörääs. Jaha. Me voidaan ottaa sut kyytiin, jos sä saat meidät kiinni. Etkä sä saa mutta sut. Niin, joo, kuinka mulla on ensimmäinen kohde. Tuo, ei se, vaan tuo violetti auto. Okei, okay, mä luulin, että se oli toi sporttiauto, mutta okei, okay, se onkin tämmönen gangsta-auto. Explore vois laittaa waypointteja. Aivan. Mä voin laittaa waypointteja. Allu voi raukoitella! Toi taitaa häiriä tän auton liikettä. Ei se pahasta, kyllä mä osaan. Mikähän häiritsee? Se, että sä pyörit. Pyörität sitä. Siinä mitä se nyt häirittis? Mitä se häiritti, jos minikärin piippu pyörii? Siinä on katsos tämä kulman liikemäärän säilymislaki. Kun sinä pyörität sitä toisen yhteen suuntaan, niin tämän auton pitää pyöriä toiseen suuntaan. Nyt mä kuvittelen, että se vaan pyörii se auto kokonaan, niin kuin oikein säteen pyörii. Mä lyön pääriäin tänne, au. Ei se mahdu. Au! Au, au, au! lähti vaan hiukset pois ja nyt vaan mennyt suoraan. Hiukset sieltä hatun alta. Eikö mä olisin mennä näin, tälleen? Skootteri! Okei. Okay. Ja se on aina tää tieto, jolla on se tieto. Kuole. Ei saa russata suoraan sisään. Saa, tästä ei mitään stelttia. Tässä vaan tapetaan kaikki. Ei saa russata suoraan sisään. Eli russaa suoraan sisään. Lentoon. Minä vaan spinnaan ja se... Ehkä minä tulee ulos myös. Se on hauska, meni jokaisen pitää tunkeutua tässä ovesta läpi. Eikö se ekalla kerralla? Se korjataan siinä välissä. Ai se niin te menitte sen läpi, niin se korjattiin joka kerta. Wow! Tässä mä spavnasin tonne portaiden alapäähän, kun sä spavnasit mun eteen tai jotain. Terve, mulla lagaa nyt hiukan. Mulla ei. Noi oli elos vielä toi palava. Sä ollu myöhästynyt. Mä tulin vaan ovesta silleen, ottakaa tee. Okay. Tuli vaan vähän valvon työtä. Niin. Minä en halua kyytiä, minä haluan tykkiä. Miksi me emme meni tykkiä? Hieno salainen reitti. Tosi salainen. Kaikki, jotka eivät mene tietä pitkin, ovat salaisia. Niin. Sitä ei kata kukaan muu tiedä kuin sinä. Sitä reittiä. Että sinä menee reittiin. Mä oon jättänyt autonsa tohon päälle. En ainakaan minä... Toi vain. Hei! Minussa on luodinreikä selässä. Minun
Sirulla on luonireijä silmissä. Luonireijä silmissä! Ulkona. Niin Esko, SSD on nopeampi, minä pääsin tänne nopeammin. Sä lähdit sinne menemään aikaisemmin kuin minä. Hiljaa. Hetkinen, sä et HDD-pesen. Neljää SSDltä. Mitä? Et eihän se peli ole SSDllä sinulla. Mutta minulla on SSD, joten se on vähän niin sama. Se, että kun jotkut tekee silleen, että ne ajaa polkupyörällä silleen, että polkupyörä kypärä on sen pyörän sarvessa. Mut mulla oli kypärä! Mä muistan. Laaste muistut. Jep. Tässä ei sitten mennä tykkiin, kaikki vaan tulee sisälle nyt tänne. Käännä se tykki sua. Tähän minun pitää kääntyä. Ai mitä? Ei nyt! Pois sieltä! Pois tykistä. Ei se pääse pois. Noi, nyt se pääsee pois. Okay. Tule alas sieltä. Tässä ei saa tappaa ketään, joten... Lällällä, miksi mä kierrän? En mä kierräkään. Ei, mitä mä teen? Okei. Ihan sama. Niin, tässä kun hakataan, niin joo. Joo, meleetä pitää. Tai no, nyrkkejä vaan. Joo, parhaat. Ei saa luodeilla tappaa ketään, mutta nyrkeillä saa tappaa, koska se sitä ei niinku lasketa missään. Hukko. Joo, puukottaakin saa kai. Ei saa ampua. Jakoa vain. Joo, ihan sama. Kai sä saat niitä korjata. Joo joo. Kun sä oot se enkineer. Lenkymieri! Ois pakanuunaa. Papau! Resist the temptation! Eiks tässä mukaan saa tappaa ketään täällä tiellä? Älä mielellä niitäkään tapa. Kyllä sä voisit älä, please. Ei! Meillä ei saa houkutella poliiseja. Minä käytän hatsettia. Minulla on vasara. Yks meleisku riittää tästä hyvä hatsettia. Eihän friendly fire ei saa lyödä. Niin nää saa tappaa ihan vapaasti vai? Nää saa meleellä tappaa juu, koska silloin ei kuole. Ne vaan menee tajukankaan. No pino, lisää pino. Samalla kirveellä häipilyä. Put your weapons away, jeez. Kuka käyttää aseet? Mitä? Mulla on hatset. Hää, ei mulla ollut, mut mulla oli toi... Vasaraa. En mä sit tiedä mitkä lasketaan aseet. No. Ei täs... Mikä tuo ei ole mieleen ase? Nyt saa käyttää aseita. Selvä. Älä syty sen. Älä syty. Onks tässäkin pyssy? Saiko mennä? No. Tuulla seksplo. Anna pupu pyssy. Vesipyssy! Onko riot vasta ne aseet, se ampuu vaan vettä? On. Joo, kyllä. Se on just sellainen. Raikastavaa kolaa. Valkosta. Se on niin valahtona, et se tulee noin. Mä tarkoitin kyllä sitä, että tuossa oli kolarekka, mikä mä puhdistin. Et tota, mutta onko kyllä täältä kyllä kolaa voi tulla? Se hiukan ruskealta näyttää. Hei, vaihti, voi pistää tän hälytyksen pois päältä. Okei. Okay. Huijaa se mullekin, että tulee poliiseen. Hei, avo-auto! Jos sulla olisi avoauto, sä ajenit jossain kaupunkissa sitten, siellä on joku poliisin vesitytkin auto ja se vaan rupee ruiskuttamaan. Sinä on koko auto täyteen. Mä autan, mä oon ruiskumoottori. Jees, se toimii! Mä oon suihkut. Eiku joo, voiton suihkut. Wow! Oikeesti kerran käy silleen, että ei mene alas, mutta on luukut sulkautuu sillä krutsi.